No niin. Ota, että tässä tuossa niin vähän viistokaikua tutkittaa ja tuota. Nää koitan teille vähän tulukita, mitä teillä näkyy kaikkeen. Kaikki, että tuota. Pääsi sitten ihmiset vähän jyvälle. Jyvälle tästä viistokaikuhommasta ja tuota. Tässä minä ajelen joessa ihan hiljakseen ja tuota. Nämähän nyt on tiellä kaikki pohjo, siellä on kiveä, karikko. Nuo mitä näkyy. Erilaista tavarata, mitä tuolla pohjassa on. Tuossa on kivi. Selvä kivi tuossa. Mutta tällä niinku kive ja kala erottaa kyllä selvästi, että varsinkin sitten jos on isompia kaloja, niin sen erottaa kyllä mikä siellä on kala ja mikä on kivi, että nämähän nyt ihan maalaisjärjellä näkyy, että ne on. Tuossa menee joku tommonen tukkikin ja tiedä mitä tullaan sitten tämmöstä rupeis tulemaan. Katsokkepas tuo. Tuo on sitten pikkukallo. Hirveesti on kummallakin puolen vasemmalla ja oikealla näkyy pikkukaloja. Me voidaan nyt tehdä, että lähettäpäs kaartamaan oikealle. Lähettän kaartamaan tänne oikealle puolelle, missä se näyttää tuota oleva. Ja pistetään tuohon nyt normikaikun rinnalle. Tuone. Niin siellähän näkyy heti, niin niin kuin näette, niin siellä on pikkusilippua. Pikkusilippua tuntuu olevan ruuvun täältä, että noin paljon on tässä pikkukallua. Se on jotta mitä lie. Pientä kalloa, että kuorettahan tässä on joissa. Voi olla jotta tuommoista pientä. Mutta siinä on niinku haavelle. Tässä on niinku potentiaalinen paikka sitten just haaven kannalta, että hirveesti on syömistä. Ja siellä näkyy vieläkin ruuvun monoimmin puolin, niin pikkukalloa näkyy. Ja minä voin tähän videoon sitten laittoa, niin mitä minä olen kuvankaappaksi ja ottanut, että miltä se isompi kuha esimerkiksi. Mulla on kuvankaappa semmosesta, itse arvioisin sen lähemmäs 10 kilon kuhas. Minä en sitä valitettavasti sanonut, se ei ollut oikein halukas iskemä, niin mutta minä olin sen vielä, niin teki semmoista peukalon kokoista kaarta se kala, että työ näette, että miltä se näyttää sitten siinä viistokaikukuvassa, se iso kuva. Sitten näistä voi sitten, jos tässä on ahvenparve, niin sen kyllä erottaa, että nämä on sitten paljon isompia nämä. Isompia alkaa olla nuo pisteet, mitä se tekee tuonne, että. Ja sitten ylipäätään, jos on kaloja, niin ne on semmosia viivoja, viivan tapaisia, mutta paksumpia sitten, jos on isompia kaloja. Ja se oikeastaan ei opi sitten, kun ihan itse tottemalla ja käyttämällä sitä laitetta. Niin. Mutta tässä niin kun näette, niin siinä on ihan järkyttävästi tätä pientä kaloa. Kahtokke. Nämä on niin kun ihan. Ja tuolla työ näette nyt sillä normikaijussa näkyy. Ja tuossa näkyy tuota suurennettuna. Siellä näkyy sitten Donskanissa alaspäin näyttä, niin se on ihan täynnä. Tämä on ihan täynnä syöttikalua. Ja siinä on kyllä petokaloille semmonen seisova pöytä, että. Ja tästä ympäristöstä voi kyllä helposti löytyä sitten niitä pethaakia ja varmasti ja tuota. Tuossa on näkynyt tuo. Se tekee nyt tuommoisen, aina kun minä veneettä vähän pyssätä, niin tuossa se aloittaa sitten uudestaan tuo. Mutta tuossa näkyy nyt viisto, Donskani, niin sitten normikaiku, kaikki kolme. Ja sitten sanotaan näin, että tämän kanssa niin hyvä tässä, niin että mitenkäs se saadaan nyt, jos myönnähän tuossa vaikka iso kuha. Ajettaa tässä, niin minä otetaan nyt joku piste tuossa, mikä merkittää sitten, niin jos teillä olisi nyt iso kuha ja tai kala, minkä näkisi, se haluaa sen pielemmänä ja täsmäjikkaksella ruveta sitä koettamaan, niin tässä nyt ajetaan ja otetaan nyt tuolta joku, mikä myös sitten piste
piste, mikä se kala on. Vaikka tuo. Vaikka tuo tuossa on se iso kuha, niin painetaan tuosta. Se pysähtyy se kuva. Ja tuohon tulee tommonen ympyrä nuol tuommonen. Ja tuolla ohjataan siihen pielle se, mikä haluttaa merkitä tuohon. Sitten se voi ihan suurentua vielä. Nui. Se näyttää se vaikka kaksinkertainen suurennus tuohon, niin se näyttää kaksinkertaisena zoomoa se, mikä se on. Voit katsoa siitä tarkemmin, voit katsoa vähän sitä kalan muotoa ja näin poispäin. Ja sitten painetaan tuosta vaan mark. Reitti luotu. Nyt minä painan tuolta kartan. Minä olen laittanut tuohon tuommoiset, siihen pystyy vaihtelemaan näitä kuvaakkeita. Minä olen laittanut nämä, että se näyttää tuossa, tekee tuommoisen kalan kuvaakkeen. Elikkä tuossa nytte. Tuossa kohi se on se. Nyt, tuossa se näkyy. Se on niinku sinne merkitys. Ja sitten vaan niin... Sitten vaan niin tuota, ei muuta kuin... Aijaa sinne tuota... Aijaa sinne... kohteeseen ja... Mennään katsomaan, että onko se kala sille vielä paikalla ja näin pois. Ja tuosta minä nyt ajelisin siihen paikalle ja... Noin. Nyt minä alkaisin olla siinä lähellä ja pikkuhiljaa sitten valmistautumaan, että kun se rupeaa sitten piirtämään sitä kalloa tuolla. Mutta noin helppo se on sitten merkitä ja se varmasti löytää. Se tekee siihen tarkalleen siihen kohtaan sen merkin, missä se kala on. Ja se noin, tuossa on tuommoista pientä vinkkiä ja tuota... Ja tosiaan tämä Hummingbirdin Mega tekee, niin se on markkinoihin, tällä hetkellä markkinoihin tarkinta. Viistokuvaa, että tuota keltä ei löydy näin tarkko ja ne yksityiskohdat, mitä se pystyy tekemään, niin miltä multa ei löydy samanlaista systeemiä, että se on tosiaan niin tarkko setti, että siinä voi vaan välillä ihmetellä, että miten se on, miten se tämmönen vehe semmosen pystyy. Minä voin sitten katsoa jossain videolla tuossa, että löytyy jotain mielenkiintoisia kaloja, niin voin katsoa ja voin sitten koittaa vähän ylös ja todentaa, että mitä ne on. Että. Mutta siinä on vähän tuommoista pientä settiä, että miltä se esimerkiksi se parvi näyttää. Ja minä laitan siihen vielä ne kuvan kaappaukset. Isosta kuhasta ainakin, niin siitä voi vähän katsoa, minkä näköinen se kuhandaali, isompi kuhandaali voi sitten olla siellä, kun se näkyy ja tullaa vasta. Mutta ei tässä tämän kummasempaa, ei muuta kuin näihin kuvia tulee.